Joulualla käytiin taas perinteikäs keskustelu tunnustuksellisen kristillisyyden tuomisesta peruskouluihin. Asiassa ei ole jossiteltavaa. Tunnustuksellisella uskonnon opetuksella ja poliittisella aatteella ei ole paikkaa peruskoulujen lukujärjestyksissä. Piste. You the people have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Mun kohdalla koko keskustelu lähti tänä vuonna mentalisti Pete Poskiparan twiitistä, jossa hän kertoi, ettei juuri häntä häiritse kouluissa esitettävät seiminäytelmät tai laulettavat jouluvirret. No, tämä asia on kuitenkin filosofinen ja periaatteellinen, joten sen tutkiminen pelkästään omasta subjektiivisesta viitekehyksestä on laiskaa ja jopa vahingollista. En mäkään usko, että lapsi turmeltuisi enkelilauluista tai seiminäytelmistä, mutta jos yksi uskonto luiskahtaa koululaitoksen ovesta sisään, niin jää se ovi raolleen kaikille muillekin uskonnoille ja aatteille. Niinpä yhdenvertaisuus ja uskonnonvapaus toteutuukin parhaiten, kun me varmistetaan, ettei julkishallinto toimi minkään uskonnon välittäjänä. No, moni vastasi mun kritiikkiin varsin tutuilla argumenteilla. Ensimmäinen klassikko on, että jos kristinusko hävitetään kouluista, jää jäljelle uskonnollinen tyhjiö, joka täyttyy esimerkiksi islamilla tai jopa islamismilla. No, mä allekirjoitan toki väitteen suomalaisen evankelis-luterilaisuuden ylivertaisuudesta verrattuna konservatiiviseen islamiin. Mutta silti kyseessä on niin sanottu väärä dikotomia, eli väärä vastakkainasettelu. Yhden uskonnon poistaminen kouluista ei johda just toisella uskonnolla täyttyvän tyhjiön, vaan kasvavaan sekularismiin, kuten Suomessa ja niin monessa muussa maailman onnellisimmassa ja kehittyneimmässä maassa on käynyt. Tilastotiede ei yksinkertaisesti tue väitettä siitä, että mallistunut yhteiskunta olisi erityisen altis ääriuskonnolliselle käännytykselle, vaan päinvastoin. Maallistuminen tekee yhteiskunnista immuuneja islamismin kaltaiselle ääriuskonnollisuudelle. Ja vaikkei tekiskään, niin koulujen ydintehtävä on edelleenkin sivistää nuoria, ei toimia ideologioiden taisteluareenana. Toinen kestoväite on, että olemassa olevilla perinteillä on jokin itseisarvo, joten niiden säilymistä tulee tukea valtion taholta. Musta tällainen haaveilu kuulostaa enemmän joltain Saudi-Arabian kaltaisista teokratioista tutulta mentaliteetiltä, ei länsimaisen sivistysvaltion kuuluvalta aatteen ja uskonnonvapaudelta. Ja tosiasia muutenkin on, että perinteet muuttuu jatkuvasti. Älkää hetkeäkään kuvitelko, että teidän joulu olisi samanlainen kuin vielä 50 tai 100 vuotta sitten. Vaikka joitain perinteitä on tietysti säilynyt pidempään, on iso osa niistä jo vaipunut unholaan ja korvautunut uusilla. Ympäröivän todellisuuden säilyttäminen just nykyisellään on yksinkertaisesti mahdotonta, eikä ainakaan koululaitosta tuu ottaa taantumuksen ja konservatismin esitaistelijaksi. Siellä opiskelevien lasten kun on pärjättävä nimenomaan tulevaisuudessa, ei menneisyydessä. Ja mä haluaisin myös huomauttaa, mitä ystävällisimmin, että mä henkilökohtaisesti pidän itse tärkeiksi kokemani aatteelliset perinteet hengissä mun omalla vaivan näöllä. Musta olisi väärin, jos valtiovalta alkaisi käyttää meidän yhteisiä resursseja just mun aatteellisen perinteen pakottamiseen ja ylläpitämiseen. Joten mä toivon tietysti kaikilta muiltakin samanlaista huomaavaisuutta. Jos nää siis pidät esimerkiksi kristillisiä perinteitä ehdottomasti säilyttämisen ja sun lapsille siirtämisen arvosina, niin toivottavasti nää teet sen asian eteen ite jotain sen sijaan, että yrität valjastaa veronmaksajat ja koululaitoksen tekemään sitä työtä, mikä kuuluu meille vanhemmille. Muutenkin mä ihmettelen, että miten niin moni valtion holhouksen ikeestä pois haluava kuitenkin haluaa valtion holhouksen ikeeseen. Jos mä haluan keskushallinnon pois ihmisten makuuhuoneesta, niin lienee ilmiselvää, miksi mä haluan kirkon pois luokkahuoneesta. Erityisesti sellaisen kirkon, joka valtion suopeella avustuksella on perinteisesti polkenut muun muassa seksuaalivähemmistöjen ja naisten oikeuksia ja jatkaa tätä myyrän työtään ihan tähän päivään asti. Kirkon sisällä karsastetaan edelleen naispappeja ja joulun alla sopivasti uutisoitiin, kuinka evankelis-luterilainen kirkko kannustaa lähimmäisen rakkauden jakamalla varoituksia homopareja vihkineille papeille. Jos vaikkapa missään ministeriössä tulisi ilmi tällaisia tasavertaisten oikeuksien laiminlyöntejä, niin vastuulliset olisi raastuvassa alta aikayksikön. Mutta naisia ja homoja saa edelleen potkia päähän yhteiskunnallisia erityisoikeuksia nauttivassa ja valtion kanssa naimisissa olevassa kirkkolaitoksessa. Miksi? Musta tällainen
valehtelu, mustamaalaaminen, kiusaaminen ja sosiaalinen eristäminen on täydellistä kaksinaismoraalia instituutiolta, joka väittää itseään laupeuden ja lähimmäisen rakkauden sanansaattajaksi. Ja ikävä kyllä, aivan liian moni suomalainen tuntuu tällaisissa keskushallinnon aatteellista puolueettomuutta käsittelevissä keskusteluissa olevan moraalisesti kestämättömällä pohjalla. Ei esimerkiksi ole kauan siitä, kun erilaiset uskonnollisen konservatismin esitaistelijoiksi nousseet perussuomalaiset valitti tamperelaisen koulun sallineen persujen mustamaalaamisen. Silloin kyllä ymmärrettiin, että aatteellinen vaikuttaminen peruskouluissa on väärin, mutta jotenkin kelkka kääntyy aina kevät- ja joulujuhlien alla, kun julkinen keskustelu kristillisten perinteiden tuputtamisesta jatkuu. Toisaalta vasemmistolaiset kyllä kapinoi koulujen kristillisiä perinteitä vastaan, mutta eivät kykene ulottaa kritiikkiään kouluissa jaettavan feministipropagandaa, jota sitten taas konservatiivit puolestaan vaatii pois kouluista. No, mun vinkkelistä näiden ryhmien välillä ei ole muuta eroa kuin se, että minkä aatteen he haluaa osaksi kouluopetusta. Mä taas en halua kumpaakaan ääripäätä tuputtaa omaa asiansa lapsille, vaan mä haluan pitää koulun aatteellisesti mahdollisimman neutraalina. Ja mä katson mielestäni perustellusti, että tää mun oma näkemys tässä asiassa on hyvin johdonmukainen. Ja edellä mainitusta syistä kaikki uskonnollinen perinne Jumalan palveluksineen, virsineen, uskontunnustuksineen ja muine tunnustuksellisine elementteineen tulee poistaa niin peruskouluista kuin muualtakin julkishallinnosta. Uskonnot ja niiden dogmit tulee julkishallinnossa korvata analyyttisellä keskustelulla ja todennettavissa olevilla faktoilla. Enkä mä malta olla muistuttamatta, näin vuoden viimeisenä päivänä, että yksi parhaimmista tavoista vaikuttaa Suomen maallistumiskehitykseen on erota kirkosta ja viedä kirkkolaitokselta rahallinen tuki. Se ei tarkoita uskosta, hengellisyydestä, kummeudesta, avioliitoista, hääjuhlista tai perinteistä luopumista. Se tarkoittaa vain ja ainoastaan vallan viemistä yhdeltä aatteelliselta monoliitilta, jolla sitä valtaa ei olisi koskaan pitänyt ollakaan. Esimerkiksi vanhempiensa päätöksellä kirkkoon liitetyllä lapsella on velvollisuus osallistua aatteelliseen opetukseen ja maksaa kirkkolaitokselle veroja alaikäisenä tehdystä työstä. Ees vanhemmilla ei ole oikeutta lastensa omaisuuteen, mutta kirkkolaitoksella on. Ja jokainen uskossa on vahva voi kysyä itseltään, että mitähän se nasaretilainen puuseppa olisi sanonut siitä, että lapsilla maksatetaan kullattuja saarnastuoleja. Ja tietysti, kirkosta erotessa pienituloinenkin säästää vuodessa satoja euroja, jotka voi halutessaan laittaa johonkin tehokkaampaan hyvän tekeväisyyteen tai vaikka ihan omaan hyvinvointiin. Se päätös vaan kannattaa tehdä ennen vuoden vaihdetta, koska tammikuussa eroava joutuu maksamaan kirkollisveroa vuoden loppuun asti. Kaikesta huolimatta, hyvää alkavaa vuotta kaikille lukijoille, tukijoille, katsojille, kommentoijille, tykkäjille, jakajille ja kriitikoille. Palataan ensi vuonna asiaan. Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, vapautta rakastava insinööri ja kokoomuksen kansanedustajaehdokas Uudeltamaalta. Jos nää haluat jeesata mua tällä eeppisellä matkalla eduskuntaan, niin muistathan tykätä, kommentoida ja jakaa näitä somesisältöjä. Äläkä unoha vinkata myös kavereillesi ympäri Suomeen, erityisesti Uudeltamaalla. Ja te tuhannet ja taas tuhannet rahalahjoituksen tekemistä miettineet löydätte tarvittavat tiedot tästä ruudulta tai tuosta alta. Suuret kiitokset kaikista mahdollisista tuesta. Palataan viimeistään vaaliuurnilla. Se on moro.